kokeillaan kuuluuko. Hyvää päivää teille kaikille. Kaikki te, jotka olette runsaan joukoin tulleet tänne Narikkatorille tänään. Tiedättekö, mistä te voitte olla tänään todella ylpeitä? Minäpä kerron teille, mistä te voitte olla ylpeitä. Te voitte olla ylpeitä siitä, että teillä on sydän Suomen ja suomalaisten puolella. Antakaa itsellenne aplodit. Tämä mielenosoitus, jonka Juha Korhonen on ansiokkaasti järjestänyt, siitä kiitos tässä vaiheessa Juha Korhoselle, että meillä oli mahdollisuus tulla tänne puhumaan tänään todella tärkeistä aiheista. Tämä mielenosoitus on järjestetty siksi, että meille riittää Sanna Marinin hallituksen sekoilut. Meille riittää velkaannuttaminen. Tällä hallituskaudella on velkaa tehty yli 40 miljardia euroa. Rajaton, täysin loputon rahojen jakaminen muille maille. Eli ulkomaille lapataan rahaa ja lista tällaisista katastrofaalisista Sanna Marinin hallituksen tekemistä päätöksistä on loputon, niin kuin täällä varmaan kaikki tiedätte. On utopistista, kaukana realismista olevaa ilmastopolitiikkaa ja vihreää siirtymää. On EU:n tukipaketteja. Etelä-Euroopan remontteihin meillä kyllä näyttää olevan varaa. Avointa, täysin holtitonta maahanmuuttopolitiikkaa. Elintasot surffareita haalitaan koko ajan jatkuvasti, koska kaikkien muiden ihmisoikeudet menevät suomalaisten ihmisoikeuksien edelle. Jo edesmennyt kansanedustaja Toni Halme sanoi erittäin viisaasti: meidän ongelmamme Suomessa on se, että me ollaan liian kilttejä ja hyväuskoisia. Me uskotaan liian helposti poliitikkoja ja virkamiesten selityksiä ja annetaan niille anteeksi, kun ne hoitaa asiat päin vittua. Se on ihan turhaa armeliaisuutta. Ne pingviinithän on meillä töissä. Kansan edustajat ovat kansalla töissä. Me maksetaan niiden palkat ja ryyppäämiset ja syömiset ja taksilla ajelut. Jos ne mokaa, ei muuta kuin monoa, ei kuin kalossia perseeseen, sanoi Toni Halme. Mokauksia hallituskaudella on sadellut ovista ja ikkunoista. Iloa, valoa ja tanssia on nähty. Vaahtokarkkejakin on syöty. Mitä me ei olla nähty tänä hallituskautena? Oikeita, konkreettisia tekoja, jotka palvelevat suomalaisia. Pääministeri Marin puhuu eurooppalaisesta yhteishengestä ja vaatii sitä meiltä. Samaan aikaan, kun terveydenhuolto on täysin kriisissä. Päivystyksissä on vuorokausien jonot, lääkäriaikoja ei saa ja mielenterveys on koetuksella. Tänään tuossa jo aiemmin mainittiin, että tänään on itsemurhien ehkäisypäivä. Se on erittäin tärkeä päivä, koska olemme saaneet lukea, että mielenterveysongelmat ovat Suomen tällä hetkellä suurin ongelma, eikä syyttä. Yli 300 nuorta on tämän vuoden aikana soittanut kriisipuhelimeen ja ilmoittanut halustaan päättää päivänsä. 300 nuorta. Uutena piirteenä on se, että näiden itsemurha-ajatuksien kanssa pyörivissä nuorissa naisten määrä on kasvanut. Epäilen vahvasti, että tämä vihervasemmistolainen ideologinen pelottelu ilmastonmuutoksella kymmenillä sukupuolilla tekee selvää jälkeä. Hallitus ja pääministeri hehkuttaa työllisyyden tukemista samaan aikaan, kun iso joukko kansalaisia ei saa harjoittaa elinkeinojaan. Puhutaan sitten vaikka hoitoalan työntekijöistä, maanviljelijöistä
yrittäjistä. Yhä useampi pieni ja keskisuuri yrittäjä lyö laput luukulle. Edellytyksiä jatkaa ei ole. Sähkökriisiä ei ole hoidettu konkretialla, vaan tempuilla lapsilisien muodossa joulukuussa, mutta ei sillä lapsilisällä sähkölaskuja makseta. Pääministeriä tällä hetkellä ei huoleta kansalaisten ongelmat. Pääministeriä huolettaa maalittaminen. Se, että häntä maalitetaan. Ja Marinin hallitus ajaakin kiivaasti niin sanottua maalituslakia. Me olemme täällä tänään tässä mielenosoituksessa sen vuoksi, että meillä on perustuslaillinen oikeus ilmaista oma kantamme, oma mielipiteemme. Kysymys kuuluu, kuinka kauan? Hallitus aikoo estää tällaiset puheet, jotka ovat päättäjiä vastaan, viranomaisia vastaan, eli ei heille myönteisiä. Pahimmillaan tästä saattaa olla seurauksena vuoden vankilatuomio. Näiden puheiden takia saatetaan jatkossa istua vuosilinnassa. Valtamediasta haluan sanoa sen verran, että valtamedia vie meitä kuin pässiä narussa. Tavallisten ihmisten arjesta selviytyminen on haastavaa. En syytä kansaa siitä. Kansalainen lopettaa oman itsenäisen ajattelunsa median kertoessa sinulle, ketä rakastaa, ketä vihata, ketä pelätä, kehen luottaa, mitä ajatella ja mitä olla ajattelematta. Eurostoliitto ja globalismia ajavat poliitikkomme tekevät kaikkensa luodakseen yhteiskunnan, jossa ihmiset ovat ajattelemattomia robotteja, alistuvia ja ilman omaa tahtoa. Mitä me tänään täällä peräänkuulutamme? Kansallishenkeä, suomalaista sisua, yhteenkuuluvaisuuden tunnetta, niin kansana kuin kansakuntana. Eurooppa ei meitä tule pelastamaan. EU ei meitä tule pelastamaan. Se on meidän omissa käsissämme. Muutos lähtee minusta, sinusta, meistä kaikista, jos me sitä muutosta haluamme. Tarvitsemme aitoa, oikeaa oppositiota. Sitä ei löydy eduskunnasta. Se löytyy pienpuolueista, joissa täälläkin on nyt 3 vaaliliitossa paikalla. Tämä kannattaa muistaa, kun sinne vaalikopille astutte. Me uskallamme sanoa irti EU:sta, irti NATOsta. Jätetään se hakemus sinne hylättynä. Me ei tarvita sitä. Me pärjätään suomalaisina, itsenäisinä, omina itseämme päättämässä omista asioistamme. Jotta tästä ei tule maraton puhe, haluaisin puhua teille vaikka mistä, mutta olen luvannut, että en puhu loputtomiin. Haluan vain tähän loppuun sanoa, että pyydän Sanna Marinilta hänen parasta tekoaan hänen hallituskaudellaan. Näytä se, että olet tehnyt väärin ja eroa paikaltasi Suomen kansan takia. Kiitos.